Mikä se on paras muisto elämän varrelta? No minäpä sanoin, se on vanha muisto, ja se on vanha ukkokirjaus. 18 kevää muistan. Minä olin 5 vuoden vanha, kun Suomi pääsi Venäjästä erille. Ja siinä pojan kielukka oli, ja siinä on mitä... Talo oli, ja tuota, lato oli siinä, ja niitä on metsässä puitu ja rukkiita. Niitä rukkiita oli puitu, ja ne oli pantu se latto sitten tuota, pehku alpiin. Niin ne etsijä miehet tuli siihen kahtomaan. Ja tuota, minä muistan, kun keppi oli sellainen aina. Siinä rumpuoja oli uskivat tuo ei kuulu. Siinä oli vanhan miehen halamen siinä mäen päälle, ja sen rukkiit oli siellä. Ja sitä jäännättiin nyt, jos niin, että oli tuota vanhasta miehiltä ja viemät Turuissakin. Ja... No eihän ne löytänyt sitä. Se jää siihen. Tämä on ihan vanhin muisto. Eikö sitä ollut? No entä sitten, pitkä elämäntaival on takana, mutta onko vielä jotakin, minkä haluaisitte elämässänne kokea? No, mitähän tuosta nyt olisi kyllä, että tuloiko on kokenut niin paljonkin. No eikö vielä tätäkin. Ikäinen oli terveyttä vaan jatkossa edelleen niin kauan kuin sitten tupsahtaa kuvat oli. Sillä siisti. Sekin on ajatus. Että ei hyvin kauan tarvitsisi olla sängyssä tuossa hoidettavassa, eikä muuta kukaan. Mutta... No. Pitäis minä osua muuta sanoa. Se oli hyvin sanottu. Kiitos paljon ja paljon onnea. Kiitos.